Ja sitten tähän loppuun vielä vähän kuvia lentokoneista, eli näistä hävittäjälentokoneista maailmansotien välisen aikana ja nimenomaan kauden lopulta. Ensinnä tässä on uuden ajan airueita, eli edistyksellisiä yksitasohävittäjiä, joissa oli monia sellaisia piirteitä, joita sitten 30-luvun lopun hävittäjässä oli, mutta ei kuitenkaan ihan kaikkia. Tämä vasemmalla on kaunis muodostelma Boeing P-26-koneita, ja sitä tosiaan voidaan pitää eräänlaisena virstanpylväänä. Koneessahan oli kiinteä laskuteline ja ulkopuolisia tukia ja avo-ohjaamo, eikä vielä säätöpotkuria. Vähän samanlainen tilanne on tuo ylhäällä olevan Devoitine D500-koneen kohdalla. Siinä on V12-moottori ja potkurin navan läpi ampuva tykkikin vielä. Ja sitten tuosta P26:sta kehitettiin P29 ja sitten vastaava tukialusversio, mutta ne eivät päässeet laajempaan valmistukseen. No sitten uuden ajan aireuusiin kuuluu myöskin I-16 tai oikeammin UTI-4, joka on tuossa Suomen ilmailumuseon ykköshallissa. Ja siitä puuttuu oikeastaan, se on alkusarjan versioita tuo kone, tai sellaisesta tehty, ja siitä puuttuu laskusiivekkeet. Sitten tuossa oikealla ylhäällä on Zeron edeltäjä, eli Mitsubishi A5M, jossa myöskin oli kiinteä laskutelin. Ja sitten viimeisenä otettu mukaan vielä, vaikka ei se varsinaisesti tähän enää kuulukaan, niin meille tuttu Fokker D21. Sehän on suhteellisen myöhäinen konstruktio, ja sen suurin puutehan oli tämä kiinteä laskuteline, joka johtui Hollannin Itä-Intian ilmavoimien vaatimuksista. Sitten tässä on setti viimeisiä mohikaaneja, eli kaksi tasohävittäjiä, joissa oli kuitenkin monia modernin hävittäjän piirteitä. Vasemmalla kuninkaallisten ilmavoimien viimeinen kaksi tasohävittäjä, Cluster Gladiator, joka oikeastaan on Cluster Gauntletin parannettu versio. Oikealla ylhäällä on tsekkiläinen Avia B539, joissakin versioissa oli jo potkurinavan läpiampuva tykki siinä, kun on tuo hispanosuitsan moottori. Hyvin nopea ja edistyksellinen, mutta kiinteällä laskutelineellä varustettu. Samoin kuin tuossa alapuolella oleva Saksan ilmavoimien viimeinen kaksi tasohävittäjä, joka oikeastaan vanhentui jo Espanjan sodassa, mutta oli vielä joitakin koneita ensilinjan hävittäjänä vuonna 1938. Sitten vasemmalla meille tuttu Zaikka I-153, joka oikeastaan oli kaksi tasohävittäjien edistyksellisin konetyyppi sisävedettävällä laskutelineellä ja hyvin vähäisellä määrällä siipitukia. Ja sitten oikealla on Fiat CR42 Falco, joka tosiaan on uudempi konstruktio kuin meidän paremmin tunteva G50. Kysymys on suunnittelijasukupolven vaihtumisesta. Nopea kone saattoi päästä johonkin 450 kilometrin huippunopeuteen, mutta kuitenkin monessa suhteessa varsin perinteinen. Sitten on kavalkadi, yksimoottorisia ja yksipaikkaisia hävittäjiä. Ja ne on tosiaan, niissä on laskusiivekkeet ja sisävedettävä laskuteline, useimmissa tapauksissa myöskin umpiohjaamo ja säätöpotkuri. Ja tuossa lista niistä koneista, mutta mennään tästä nyt saman tien tuon kuvakavalkaadiin. Eli Curtis Hawk oli se ensimmäinen 3 viikkoa ennen Messerschmittiä julkaistu kone,
joka sitten kuitenkin hävisi Yhdysvaltain armeija ilmavoimien hävittäjäkilpailun ensimmäisen erän. Alhaalla tosiaan vasemmalla toi Messerschmitt, toi on E-malli, joka oli käytössä tämän tarkastelukauden lopulla jo. Ja tosiaan 109 kohdalla Willi Messerschmitt joutui ottaan käyttöön kaikki käytettävissä olevat keinot nostovoiman lisäämiseen. Kone on erittäin pienikokoinen moottoritehonsa nähden. Oikealla ylhäällä on Morane Saulnier 406 tai oikeammin sen sveitsiläinen versio D3801. Otin tähän oikeastaan niin kuin vähän piruutta, niin tuon kuvan se on vuodelta 2003 ja meikäläinen siinä patsastelee koneen edessä Dübendorfin ilmailumuseossa. Kone oli sekarakenteisena, ei ollut kaikkein nykyaikaisimpia tuohon aikaan, mutta tuli meillä hyvin tutuksi. Sen alapuolella on sen kilpakumppani, joka on siitä erikoinen, tämä Bloch MP150 oikeastaan alun perin, että se ei koskaan päässyt ensilennolleen, koska ei suostunut irtoamaan kiitoradasta. Ja sitten kun sitä ruvettiin kehittämään, niin siinä aikana sitten kuitenkin tuo Morane Saulnier tuli valituksi ja homma sitten lopahti sikseen, kunnes sitten 37 vuonna niin tehtiin uusi prototyyppi, joka suostui jopa lentämään. Vasemmalla ylhäällä meidän siinä mielessä tuttu kone, että se oli Ruotsissa käytössä, Ruotsin ilmavoimaan museossa kuvattu. Voitti sen Yhdysvaltain armeijan ilmavoimien ensimmäisen alatasoisen hävittäjän kilpailun ja sai siitä 77 koneen tilauksen, mutta ei muuten ollut kauhean menestyksellinen konetyyppi. Siinä alapuolella oli Messerschmitt 109 kilpailija, eli Henkel 112, joka sitten jäi aika vaatimattomaksi menestyksessä, kun Saksan ilmavoimat ei sitä tilannut. Ulkomaille sitä myytiin ja Junkers-Jumon moottorille, joka siirsi sen suoritusarvot Fokker-luokkaa. No oikealla puolella on sitten pari valjekko kuninkaallisilta ilmavoimilta, Hawker Hurrikane, joka lensi jo loppuvuodesta 1935, sekarakenteinen kone ja selkeä Hawkerin aikaisempien hävittäjäkonstruktioiden jatkaja. Nyt vain yksitasoisena ja sisäänvedettävällä laskutelineellä varustettuna. Ja sen alapuolella sitten Reginald Mitchellin luomus Supermarine Spitfire, joka sitten lensi alkuvuodesta 1936 ja osoittautui sitten niin paljon nopeammaksi kuin tuo Hurrikane, että sai sitten tilauksia. Oli myöskin merkittävästi Hurrikane ja kalliimpi kone. Fiat G50 vasemmalla ylhäällä. Suomalaiset näki sen vuonna 1937 Milanon messuilla. Tuli meille hyvin tutuksi. Sen kilpakumppani oli Mach C200. joka jostain kumman syystä on koelennetty tai ensilennetty jouluaattona. Ulkonäöisesti hyvin samankaltainen tuon Fiatin kanssa, mutta sillä oli tiettyjä lento-ominaisuuksia, jotka oli aika ikäviä. Oikealla ylhäällä meille tuttu Prevster, ja se tosiaan niin oli alun perin Yhdysvaltain laivaston ilmavoimille tehty, mutta tuli sitten saavuttamaan suurimmat tuloksensa Suomen ilmavoimissa jatkosodan alussa. Sisuutuneena siitä, että Henkel 112 ei menestynyt, niin ensin Henkel suunnitteli Henkel 113 koneen, joka sai sitten kuitenkin tunnuksen 100. Ja siitä tuli erittäin nopea, mutta ei päässyt suurempaan tuotantoon tämäkään. Ties mistä syystä. Ja viimeisenä tässä on
Devoitin ED520 juuri ja juuri pääsee esiteltäväksi tässä yhteydessä. Kaksi konetta valmistui joulukuussa 1939. Todella kaunis, ehkä toisen maailmansodan kauneimpia koneita, mutta koelentoraportit kertoo, että ohjaussauvasta ei kannattanut irrottaa ennen kuin kone oli hallitse ja moottori seisahtunut. Lisäksi tuossa siiven johtoreunassa olevat lisäpolttoainesäiliöt, niin niiden tyhjeneminen vei painopistettä taaksepäin ikävällä tavalla lennon aikana. No, muutama kuva yksimoottorista ja kaksipaikkaisesta hävittäjistä. Sellaisiakin oli jonkun verran. Hawker Demon kehitettiin Hawker Hart-koneiden saattajaksi, koska muut koneet ei pysyneet vauhdissa, niin tällainen 33 vuonna, ja nämä koneet sitten toisen maailman sodan myötä poistu käytöstä. Bolton Paul Defiantti suunniteltiin niin kutsutun tornihävittäjien konseptiin ja saavutti taistelu Englannissa alussa niin menestystä, kunnes sitten huomasivat, että mikä ero tällä ja hurrikaneella on, ja saksalaiset onnistuivat sitten vaihtamaan taktiikkaa, ja niin sitten nuo vedettiin yöhävittäjäkäyttöön ja osoittautuivat aika menestyksekkäiksi siinä. Oikealla sitten on ylhäällä Englannin laivastoilmavoimien kaksipaikkainen hävittäjä, syöksypommittaja Blackburn Skua, ja sen alapuolella niin siitä edelleen kehitetty tornihävittäjä Blackburn Rock, joka osoittautui itse asiassa aika kauheaksi konseptiksi. Huippunopeuskin oli jotain luokkaa 350 kilometriä tunnissa. Nimestään tai nimierostaan huolimatta niin Blackburn Rockit on Bolton Paulin tekemiä. Toi torni on sama ja Bolton Paulilla oli siihen lisenssi. Se on alun perin ranskalainen konstruktio. Skuahan menestyi sillä tavalla, että sille kirjattiin sitten englantilaisten toisen maailmansodan ensimmäinen ilmavoitto. Kaksimoottorisia hävittäjiä. Ja siinähän nyt tuossa ylhäällä on ainoa kuva, minkä löysin tuosta ranskalaisten Potetsista, jota tehtiin monena eri versiona. Yksi oli sellainen hävittäjä vaivueen johtokone, jossa sitten niin kuin muut koneet oli yksi moottorihävittäjä, mutta johtamiseen kuviteltiin tarvittavan kaksimoottorinen hävittäjä. Sen alapuolella Fokker G1, hollantilaisten kone, jota tarjottiin myöskin Suomeen. Kaksi tai kolme paikkana, siitäkin tehtiin rynnäkkö- ja pommikoneversioita ja tiedusteluversioita. Ja sitten Messerschmitt 110, jota rakennettiin kai sitten lopulta joku 4500 kappaletta, eli semmoinen 15% 109 valmistusmäärästä. Samat moottorit, sama suunnittelija, monessa suhteessa samoja ajatuksia käytetty suunnittelussa. Ja vasemmalla puolella sitten meille tuttu kone, eli Bristol Blenheim ja sen hävittäjäversio. Ja siinä oli 4 konekivääriä tuolla pomikuilun kohdalla. Ja nämä vedettiin aika nopeasti sitten toisen maailmansodan sytyttyä pois päivähävittäjäkäytöstä. Ja jo kesällä 1939 niitä varusteltiin tutkilla ja siirrettiin sitten lopulta yöhävittäjiksi. Kiitoksia. Ja anteeksi tuosta rähmäkäpälöinnistä. Eli tämä loppuosa on nauhoitettu jälkikäteen, koska aikanaan se jäi nauhoittamatta sen takia, kun tukiasemana olleista kännykästä loppui akku.